Mä oon Miska Piirainen, 28-vuotias yrittäjä, Ummo LKV:n perustaja. Ja tämän tarkoituksena on vähän kertoa, että minkälainen oli mun tarina. Mut joo, täällä tosiaan me halutaan motivoida ja inspiroida myös muita ihmisiä siihen ja toteuttamaan omia unelmia, mitä me esimerkiksi täällä Ummolla jahdataan, ja myös kertomaan sen, että minkä takia Ummosta on tullut Ummo, just esimerkiksi omien kokemuksien kautta. Itse ala ei ollut oikeastaan ollenkaan meidän, ei ollut ketään tuttua kyseiseltä alalta, niin sekin on vähän jännä, että minkä takia se alkoi oikeasti kiinnostamaan ja että miten sit löysi sen alan. Mutta sitten kun sitä on miettinyt tosi paljon, että mikä se voisi olla, että mikä on ollut semmoinen, mikä on aiheuttanut semmoisen pienen kipinän siihen alaa kohtaan, niin se voi olla se, että kun Jethrolla tuli silloin semmoinen ohjelma telkkarista, missä kierrettiin hänen kanssaan ja käytiin sitä hänen persoonaa ja sitä heidän välittämistoimintaa ja kiinteistövälitysalan settiä läpi, niin se varmaan aiheutti semmoisen mielenkiintoisen palon sit itsessään, kun ei tosiaan ei ollut mitään hajua koko alasta. Eli kaikki on lähtenyt siitä, että mä olin merkonomikoulussa opiskelemassa Turussa ja meillä oli työharjoittelu oli alkamassa sit loppuvuodesta tai alkuvuodesta, mutta loppuvuodesta piti hakea sit paikka. Ja enhän mä tietenkään sitä ollut saanut sit aikaiseksi siihen loppuvuoteen haettu, kaikilla muilla oli jo. No, alkoi tulla kiire. Mä halusin tietenkin sit jollain tavalla semmoiselle alalle, mistä olisi tulevaisuudessa hyötyä. Ja se oli jollain tavalla mielenkiintoisesti ja aika aikuismaisesti omasta mielestä silloin ajateltu, että jos mä menen jonnekin vaikka kaupan kassalle, niin mä en hyödy tulevaisuudessa siitä mitenkään. Ja mä oon pirun onnellinen siitä, että pidin pääni sen suhteen, että ja jaksoin hakea siitä koko ajan sitä paikkaa siltä alalta, mitä halusin, eli kiinteistöalalta. Mä hain suurin piirtein varmaan 5-6 kiinteistövälitystoimistoon siinä kohtaa vielä, kun toi työharjoittelu muilla alkoi. Mutta mä en vaan saanut mistään sit tosiaankaan sitä paikkaa ja yksi jopa kävi niin, että sovittiin haastattelu kiinteistövälitystoimistoon ja sitten kun mä menin paikan päälle, niin siellä ei ollutkaan sit haastattelija, kenen kanssa mä olin sopinut sen haastattelun. Ja mulla sanottiin sitten, että tämmöistä ei ole ikinä sovittukaan, että ei tarvitse tulla. Ja siinä kohtaa tuli periaatteessa varmaan ensimmäisiä semmosia ihmetyksiä, että okei, että tervetuloa aikuiselämään tyyppisesti. Mut joo, se on aina muistunut mieleen tosiaan ja on sit taas on ollut hyvä, että näin tommonenkin on sattunut, koska sit taas mä halusin vielä jatkaa sitä ja löytää ja päästä oikeasti siihen kiinteistövälitysalalle kautta kiinteistöalalle. No, joka ikinen kiinteistövälitystoimisto, mihin mä hain työharjoittelemaan silloin, niin kaikki torppas mut. Ja muilla sit alkoi se työharjoittelu. Ja koulu oli sitten vähän sitä mieltä, että mun pitäisi mennä vain jonnekin, koska he rupes kyllästymään sitten tietenkin meikäläiseen siinä kohtaan, kun ei mulla sitä työharjoittelupaikkaa ollut ja kaikki muut aloitteli ja näin. Ja sitten koulun puolestakin lähdettiin mulle tarjoamaan kaupasta työharjoittelupaikkaa, mistä mä olisin saanut rahaa. Ja mä asuin silloin yksin Kaskenkadulla ja mä en ottanut sitä myöskään vastaan, vaikka mulla oli vuokra maksettavana sun muuta. Mutta mä kävin silloin samaan aikaan koko aika kaupassa töissäkin iltaisin. Ja sitten meni vielä muutama viikko, jonka jälkeen tärppäs vuokranvälityspuolelta. Eli mä pääsin
semmoisen paikkaan kuin Turun seudun vuokravälitys ja olen heille pirun kiitollinen siitä, että uskalsi ottaa nuori sälli sinne heidän oppeihinsa ja niin kuin koko alalle sitten työharjoitteluun. Sitten tosiaan työharjoittelu alkoi, kun mä sain sen paikan sieltä vuokravälitysfirmasta ja mä olin pirun onnellinen siitä, että pääsee tekemään sitä, mistä on kiinnostunut ja mihin niin kuin oikeasti haluaa antaa omia paukkuja. Ja mä muistan semmoisen, kun ihan ensimmäisiä, olisiko se ollut ensimmäinen viikko, niin ensimmäinen näyttö tuli sillä tavalla, että hei, tossa on Piikkiöstä omakotitalo, sieltä tulee pariskunta katsomaan, käy esittelemään se. Se ei ehkä ole se paras tapa ainakaan nykyään lyödä sitä niin kuin uutta, ketä tulee alalle, niin näytölle ja opiskelemaan, mutta jälkikäteen se oli itselleni ainakin paras tapa, että hyppää suoraan sinne syvään päätyyn, koska sitten esimerkiksi seuraavat näytöt, mitä ikinä tuli pitämään, niin mä en keksinyt mitään pahempaa kuin se, että sä menet suoraan omakotitalon näytölle, niin kun, missä on enemmän huomioitavaa ja niin kun, et sä tiedä mitään siitä, niin se kyllä auttoi itseäni tosi paljon siinä hommassa, että se oli hyvä. No, sen jälkeen se työharjoittelu kesti suurin piirtein 3-4 kuukautta, en muista nyt tarkalleen, ja alkoi tulemaan kesä. Ja mitä sitten taas kesällä tarvitaan? Kesätyöpaikka tietenkin, mikä sitten menee eteenpäin, koska toikin oli sitten semmoinen, että me niinku valmistuttiin ton työharjoittelujakson jälkeen. Eli sitten pitäisi päästä niinku työelämään. Ja sitten tietenkin sekin oli semmoinen, niinku, että mä ajattelin sen myös samalla tavalla, että mä haluan niinku paikkaan, mikä ajaa mut sit eteenpäin sillä kyseisellä alalla tai niinku mikä jeesaa mua tulevaisuudessa. Ja no luonnollisesti tietenkin halusin sit kysyä samasta paikasta, missä olin sit niinku työharjoittelussa, niin että hei, löytyisikö teiltä kesätyöpaikkaa? Sitten mä tietenkin kysyin sitä kesätyöpaikkaa sieltä nykyisestä paikasta. Ja mulla vähän sanottiin nopeasti, että ei nyt. Ja mä en muista, miten se tarkalleen se tilanne meni, mutta sen mä muistan, että mä vähän harmistuin siitä asiasta. Ja lähdin sitten koulun ruokalaa, kun se oli siinä koulun vieressä, niin sinne sitten syömään. Sitten siellä koulun ruokalassa aloin syömään ja tein tosi nopeasti semmoisen vasemmalla kädellä olevan työhakemuksen muutaman kiinteistövälityspaikkaan ja sanoin, että mä oon 132% valmis panostamaan mun työhöni ja antamaan kaikkeni sille, että mä haluan, että musta tulee tulevaisuudessa paras kiinteistövälittäjä. Sitten mä lähetin sen eteenpäin, suurin piirtein varmaan 3 tai 4 kiinteistövälitysyritykselle. Ja yhdestä Mika Luukkainen otti sitten saman tien yhteyttä ja laittoi viestiä vai soittiko, että koska sopii työhaastattelu. Ja mä olin niin otettu kanssa siitä ja se heti sai musta semmoisen ajatuksen, että vitsi, että täällä halutaan panostaa ja miettiä oikeasti ja olla tukena semmoisenkin henkilön kanssa, ketä on tulossa alalle. Sen jälkeen mä menin sitten työhaastatteluun sinne. Viikon päästä olisiko ollut ja Mika Lukkaisen ja Paula Vilkiön kanssa istuttiin pöydän ääreen ja se oli ehkä mun elämää mullistava työhaastattelu, koska se tarkoitti sitä, että sen jälkeen mä olin asuntomyyjä ja aloitin huoneistoketjulla asuntojen myymisen. Sitten mennään siihen, että piti alkaa luovasti miettimään, että miten 20 henkilö saa asuntoja myyntiin uskottavasti tai että miten mä saan itsestäni uskottavan markkinoilla. Ja se oli aika haastava homma silloin 2015, mutta jos sitä alkaa näin miettiä, niin mä jaoin
mainoksia varmaan 15 000 kappaletta niin kuin kuukaudessa. Ja se oli semmoista niin kuin, periaatteessa mä olin postinjakajana siinä, koska siihen meni niin kuin, todella paljon niin kuin, aikaa ja niiden mainosten tekemiseen ja tämmöiseen. Sitten myös toinen oli sellainen, että mä perustin tietenkin kiinteistövälittäjäsivut Facebookiin ja sit sitä kautta tein arvontaa ja tämmöistä näin. Mutta mä en usko, että mä silloin sain millään tavalla niin kuin niiden kautta kummastakaan niin kuin yhtäkään asuntoa sitten myyntiin. Vaan mä itse uskon siihen, että kun sä vaan teet asioita, niin sit jossain kohtaan se jollain lailla lyö sit sul takas. Vaikka mä jakaisin 15 000 mainosta, niin se tulee jotain kautta. Tuleeko se sitten niin kuin, yleiseen sähköpostiin niin kuin huoneistoketjulle jollain tavalla, että mä saan sen sitten myyntiin tai mitä näin. Niin mä uskoin siihen, että tekemällä vaan, niin sieltä tulee jostain sitten mulle ensimmäinen kohde. Todella vahva usko mulla oli koko aika ja se niin kuin mä en edes silloin tajunnut sitä, että kuin iso riski on lähteä periaatteessa tonnikäisenäkin niin kuin myymään asuntoja ja niin kuin sillä tavalla hyppäämään siihen niin kuin nollapalkkaiseksi sillä, että hei, sä lähdet vaan etsimään niin kuin asuntoja myyntiin ja sun pitää myydä se. Sit sä saat vasta palkan. Et se oli tosi riskialtista ja se, että kuinka paljon niin kuin sua on tuettu vanhempien niin kuin mukaan, niin se on niin kuin auttanut todella paljon siinä ja näin poispäin. Vaikka kaikki ei ole silloin uskonut siihen, että sä pystyisit tekemään sen asian, mutta sitten tietyt henkilöt, kun on sun tukena, niin sit sä pääset niin kuin eteenpäin ja pitkälle. Ennenkin oma äiti esimerkiksi, niin ihan niin kuin käsittämätön, millainen tuki sieltä niin kuin tuli. Ilman häntä niin en mä olisi tässä sitten ollenkaan, mutta niin kuin näin pitkällä tässä koko kiinteistövälityshommassa. Mutta sitten jatkettiin ihan normaalisti tosiaan ja tehtiin koko aika. Oltiin päivä päivältä pyritty olemaan parempi kuin eilen, niin se auttoi etenemään ja koko aika piti miettiä, että miten sä voit olla luovempi ja erilainen kuin joku muu välittäjä. Niin sillä mä sain erotuttua sen ikäisenäkin niin kuin joukosta. Miltä niin kuin se tuntuu olla mahdollisesti erilainen kuin joku muu, niin se on loppupeleissä aika raskasta, koska sitten kun sitä alkaa miettiä, kun sä teet asioita eri tavalla, ihan sama missä kuin joku muu, niin sä saat koko aika niin sanotusti paskaa niskaan siitä, koska sä oot erilainen. Ja sitten kun sä teet erilaisia asioita ja semmoisia asioita, mitä mahdollisesti muut ei ole tehnyt, niin kaikki niinku epäilee niitä asioita ja on vähän silleen, että mitä toi nyt taas tollatti. Niin se on aika raskas taakka loppupeleissä myös ottaa vastaan, varsinkin niin nuorena, koska saatat silloin tosi henkilökohtaisesti paljon asioita. Ja kyllä mä muistan semmosiakin asioita, että niin tosi moni kaveri silloin niin laittoi koko aika jotain, että tää on huijari ja kaikkea tällaista sun Facebook-päivityksiä. Ja ei se tuntunut kivalta, mutta se, että sit kun sä oot erilainen, niin sä joudut kestämään vaan tollasta. Ja sit se, että miten sä otat sen vastaan, kehitätkö sä siitä itselle semmoisen motivaation periaatteessa, mikä itsellä tuli, ja semmoinen, että sä jatkat vaan eteenpäin, jatkat vaan sitä samaa tekemistä, koska sä haluat olla ja sä oot muutenkin ehkä erilainen sen asian suhteen. Se oli vähän niin kuin bensaa periaatteessa liekkeihin tavalla, jos sen ajattelee just tolla tavalla, niin kyllä se loi semmoista lisämotivaatiota siihen hommaan ja uskallusta myös ottaa sit isompia riskejä ja ehkä ajatella myös niitä asioita sillä tavalla, että mä teen sen asian ja musta se tuntuu jollain tavalla jossain kohtaa vaikealta kautta pahalta, mutta sitten taas sen kuuluukin tuntuu pahalta, että sä pääset asiassa eteenpäin ja kehityt. Ja näin nyt 28-vuotiaana niin se on jo tuntuu todella mukavalta. Kun ei sua kiinnosta, että mitä muut ajattelee mistään asiasta, mitä sä teet. Ja sä teet niin kuin sä näet itse parhaiten asiaa.